Moi! Lari Karreinen osana yhteistä ratkaisua ja katsotaan onnistuneen hybridikokouksen kolme tekijää. Kolme. Hei. Hybriditilaisuuden onnistumisen tärkein tekijä on se, että etänä ja paikan päällä olevilla osallistujilla on mahdollisimman samanlainen osallistumiskokemus. Kun me siinä onnistutaan, niin silloin se homma toimii. Katsotaan kolme asiaa, miten me tämä voidaan mahdollistaa. Ensimmäisenä hyvä etäkokousmikrofoni. 60% ehkä onnistuneesta hybriditilaisuudesta. Varmistetaan se, että etänä olevat kuulee siellä paikan päällä oli, että se ääni ei tule jostain komerosta epäselvänä, vaikea saada ymmärtää, mitä ihmiset sanoo, pudottaa heti sen osallistumiskokemuksen tosi alas. Eli satsaa hyvään etäkokous, mikrofoni, kaiutin yhdistelmään. Sama asia toisinpäin, että paikan päällä olijat kuulee sen, mitä etänä olijat sanoo. Ja siihen päälle kuva. Se voidaan tehdä ihan kännykällä. Jos käytät kännykkää, niin laita se jalustalle. Me ollaan tehty isoja hybridityöpajoja ihan kännykällä kuvaamalla. Kuvanlaatu on oikein hyvä ja riittävä. Toinen mahdollisuus on, että käytät ihan webbikameraa. Sekin takaa laadukkaan ja hyvän kuvan. Suositeltavaa, toki läppärin kameralla pärjää, mutta tulee paljon suttusempaa kuvaa. Siihen kuvaan kannattaa kakkosena investoida heti hyvän etäkokousmikrofonin jälkeen. Ja kolmantena asiana on asettelu. Tässä kuvassa, niin kuin näette, etäosallistujat on tuolla screenillä ja paikan päällä olijat ja etäosallistujat näkee siinä toisensa. Siellä on etäkokousmikrofoni ja kamera on suurin piirtein samassa linjassa sen näytön paikan päällä olijoiden välissä. Tällöin, kun paikan päällä olijat katsovat etäosallistujien näytöltä, niin he suurin piirtein katsoo kameraa. Näin syntyy sillain melko luonnollinen katsekontakti. Ei sen tarvitse olla täydellinen, välillä voidaan katsoa vähän sivuun, mutta okei, se on mukavampaa, jos me suurin piirtein voidaan katsoa samaan suuntaan. Helppo juttu. Joskus voi vaatia sieltä, järjestellään vähän tuolla ja uudestaan, niin kuin tässäkin, että otetaan ne paikan päällä olevat osallistujat tuohon pöydän samalle puolelle, jolloin ne mahtuu siihen kameraan ja ne ei ole kovin kaukana. Eli järjestele pöytä niin, että paikan päällä olijat mahtuu kuvaan, laita kamera heidän eteensä ja se on siinä. Hyviä hybridikokouksia sulle, jos haluat lukea lisää niistä, niin meidän kotisivulla löytyy blogi, kun me vedettiin 30 osallistujan hybridityöpaja oikein onnistuneesti. Sieltä löytyy lisää vinkkejä. Mä linkkaan sen tähän alle. Ja Lari Karreinen Osanasta, moi! Ja jos tykkäsit videosta, niin hei, anna peukku. Me tavoitellaan nyt tälläkin, niin ainakin 5 katsojaa. Se olisi tosi kiva saada. Jes, moi!